Maapallon ilmasto lämpenee ja napa-alueet lämpenee kaikista nopeimmin. On laskettu, että jo lähivuosikymmeninä Pohjoinen jäämeri saattaa kesäaikaan olla kokonaan jäästä vapaa. Ja tämähän avaa valtavia mahdollisuuksia vaikka laivaliikenteelle ja myös kaivannaisten hyödyntämiselle. Siellä jään alla odottelee todennäköisesti isot kaasu-, öljy- ja muut mineraalivarannot. Laivaliikenne on sinänsä ihan ok. Jos se lisääntyy, niin me varmaan säästetään ja ollaan ekologisia, kun välimatka Euroopasta Aasiaan esimerkiksi lyhenee huomattavasti. Mutta kaivannaiset me jättäisin kokonaan kaivamatta, hyödyntämättä, koska nyt jo meidän täytyy vähentää kasvihuonekaasupäästöjä voimakkaasti. Ja jos me niitä lähdetään tuolta hyödyntämään, niin näin ei tule tapahtumaan. Jos ne jätetään hyödyntämättä, niin maailma varmaan entistä nopeammin siirtyy kestäviin, uusiutuviin energialähteisiin. Eli arktinen luonnonsuojelualueeksi. Kiitos.